juoksupeli jälleen halki linjan. Keskushyökkäjät pieniä vaikeuksia tasapainon kanssa. Polvi osui maahan, jotka ovat tuossa linjan takana numerot 90 ja 77. Ja heitto pelillä yritettiin tehdä ratkaisuja, saada tällainen edullinen kenttä. Ja näin sitten lentopotku suoritettiin, niin siellä kiinniottajana oli Simo Penttilä, joka myöskin viime kotipelissä toimi erittäin hienona, kun sieltä nousi. Tuolla näyttää hyvältä. Ja erittäin hieno etenemä. Hans Nyström kantaa palloa. Jos huomasitte, että millainen on tämän Hans Nyströmin veturin siinä oli tiukka paikka, mutta kuitenkin tuonne keskelle ängettiin. Sehän on ruuhkaista Suomea tuo hyökkäyksen puolustuslinjan välimaassa siellä, mutta kuitenkin Hans Nyström piti avustuksella teki noin viime. Ja erittäin hieno linja läpi peli jälleen. Siellä Hans itsekin teki tietä. Ja näin siellä. Siihen Simo Penttilä pysähtyy laidalla taktiset merkit ja siirryttää joukkueensa yleensä voittoon. Ja se on tosi lähellä, erittäin hieno pelivalinta ja nyt on jännät paikat, nimittäin se on siellä noin 10, eli vaaditut 10 jäätiä tullut melkein. Ja siellä valittiin fullback Diveriin, ensimmäisen keskushyökkäin linjan läpi peli, joka kuitenkaan ei sitten kantanut aivan tarpeeksi pitkälle. Itse jää kuitenkaan linjan myötään ja katsotaan mihin erotaan. Kyllä, se näyttää erittäin hienolta. Päivän ensimmäisen pistesuorituksen aika kuljettajalle. Ja siellä Hans Nyström on enemmän kuin enkeli. Kuitenkin sieltä siirretään maahan aivan maahan vuoksi. Rangaistuksia on jälleen ollut kappale. Kiinni pitäminen. Hyökkäävä joukkue. 10 rangaistus edelleen ensimmäinen. Vaikeaa on. No, kerranko sitä ennustaa väärin. Sieltä erittäin hyvin teki numero 31. Ja tuomarit näyttivät, että siellä ritari puolta.
joka teki sen erittäin hyvän taklauksen. Peli jatkuu, toinen yritys ja 9 jaardia edettävänä. Ja siellä kypsä valinta. Ritareiden linja näytti, että mennäänpä läpi, mutta tulikin saman tien takapakkia, joten siellä Taftin hyökkäys hieman hämääntyi, nimittäin ja kyllä oli jännän näköinen peli. Siellä numero 97 Ritareista jahtasi pelirakentaja ja se oli semmoista kilpajuoksua. Eli ja siellä yrittää tuolta linjan ulkosyrjältä ohittaa Ritarin puolustusta. Se kuitenkaan ei tällä kertaa tuoda hirveästi tulosta. Sitten tällaiset turnoverit, eli peli on kääntynyt, on vastustaja sanonut paljon muutosta asiaan. Ja erittäin hieno heittopeli. Siellä kyllä Ritari takakenttä oli valppaana. Ja sanoisinpa, että tämä Aleksi Ailasmaa, olen vahingossa sinua kutsunut Paakkunaisen Mikoksi. Ja nyt peli pysähtyy sinne Ritari puolustukseen. Siellä 4 miestä oli taklaamassa, numero 13 siellä kärkimiehenä. Ja hänhän on, kun tässä paperilta selaa, niin Juutlaisen Marko, eli tämä lineback, eli tukimies. Ja tällä kertaa tekisi sanoa tällä Ritari-puolustuksella, että pelatkaa loppuun saakka, vaikka lippu lentääkin, koska aina ei voi tietää, että mitä tulee. Jännittävä matala potku. Se on erittäin vaikea ottaa haltuun, kun sillä saa hyvän pompun, mutta onneksi Ritari, tämä palautusjoukko oli valppaana ja saattoi pallon sitten varmasti haltuunsa. Ja Hans Nyström etenee tuolta linjan läpi hyökkäyksen linjan ja Antti Pullin erittäin hienolla avustuksella noin 9 jaardia. Tämmöistä ollaan kyllä tuon kommentaattorit apunani ja nyt hän pelaa siellä numerolla 32. Ja näin annettiin sitten fullbackille tilaisuus viedä palloa eteenpäin. Se lähentelee tuota paikkaa, joka sitten toisi uudet. Ja siinä Hans Nyström otti myöskin tällainen kuuluisa elokuva, jonka näytteli Val Kilmer. Siinä sanottiin, että doors they are open. Ja kyllä minä sanoisin tuosta nyt, että Ritarit jyräävät ja menevät nyt sitten eteenpäin. Niinhän se ainakin tuomarikäsi on puhunut.
siinä numero 99 teki kyllä elämänsä taklauksen, nimittäin Joni Hytti taklasi Nyströmin Hansin. Näette, kun jalat vain ihan pieni hetkinen tauko täältä katsoa. Hyvin mukana. Hyökkäävä joukkue, 10 rangaistus edelleen 3. yritys. Ja Ja tuossa äsken luin tilastoja, jossa sanottiin, että 35 miinusjardia on joukkueella ja näin tasaisessa pelissä se voi mittaamaan ja matkat kyllä tulee. Ja erittäin hieno potkua, että panostaa nyt tähänkin peliin. Ja siinä oli hieno aggressiivinen taklaus. Numero 97 Ritareilta tuli siihen tekemään erittäin hienoa joukkuetaklausta. Ja hän oli tietenkin Lehto Tuukka. Numero 9 kiloa, se on niin sanottu säkki. Ja erittäin hieno peli polka. Kyllä aika tiukasti kiinni tuosta, ettei anna yhtään ylimääräistä. Ja siellä tulee lentopotkuyritys. Ja vähän tuo pallo on pomppinut, mutta onneksi Simo Penttilä sen hienosti sitten saattaa tuon kentän pintaan ja saavuttaa tuolla kiinniotollaan 10. Ja jos näitte kuinka tuo Taftin eräs laajempi. Rangaistus edelleen 1. yritys. Ja näin sitä on sitten rangaistuksia tullut taas jälleen. Ja sellainen oli se peli ja emme ole vielä päässeet havainnoimaan tai niistä nauttimaan. Katsotaan kun peli etenee. Tämä on tiukka matsi ja 7-0. Ja siellä se oli ilmassa. Leijun on 3. yritys, niin sitten ollaan jo vähän enemmän ahdingossa. Katsotaan mitä tämä tuo sitten mukanaan. Ja numero on 89 ja syystäkin mies tuulettaa, erittäin hieno homma. Ja hän on Heikkinen, Marko Heikkinen, hei. Ja näin sitten Hans Nyström löytää hienon aukkopaikan tuolta hyökkäyksestä ja puolustuksesta ja hän sinne Ja näin sitten mentiin eteenpäin, niin siellä oli jo pelivälissä voitti, kun tämä normaalisesti jo voitti. Se on aivan hyvä suoritus.
hyvä yleisö näki Simo Penttilän raivoisa ilmen, jolla hän sitten paini läpi kuin Hans polkee. Hän jaksaa painaa vaikka koko päivän. Hän on hyvin henkilö. Suojiin ja katsotaanpa nyt mitä tapahtuu. Se oli siinä, että voi maalin tehdä sieltä yhdessä tavalla, mutta maalin toisesta siitä lasketaan 6 pistettä, ja Mika Heino jättää joukkoja, ja siinä se oli sitten yksi. Ja erittäin hieno potku Mika Heinolta, hän laittoi sen leijailemaan ja kun ei sekuntikelloa ollut, niin en voi sanoa, että mikä oli hyvää osaamista ja toisaalta taas sitten on jäänyt junnaamaan paikalle. Kuitenkin tilanne on vieraille 7-6. Ja erittäin hieno peli, se on nimittäin aika vaikea paikka tuo, kun avoimelle kentälle pääsee mies pallon kanssa porhaltamaan numero. Ja edelleen vahva juoksupeli täältä vasemmalta puolelta. Ja kiertoa siellä näytetään myöskin, että otetaan paikalla. Ja loistava kiinniotto siellä, erittäin lähellä oli myöskin pelien rakentajan säkki ja onneksi sitten Ritari taka. Ja jälleen heittopelillä yritetään nopea ratkaisua, ei kuitenkaan. Ja hyvin etenee myöskin peli linjan läpi kaksilla. Ja jos on tuntunut, että tämä viimeinen 2 minuuttia pysähtyy, ja tämä 2 minuuttia voi tulla. Ja kuten huomasit, sillä takakentällä oli hieman vaikeuksia. Rittari miehistö sitten yritti pysäyttää tätä pakenevaa keskushyökkääjää, joka sai lastenalaisen liikkeen aikaiseksi, mutta ei sen enempää. Mikä on sitten ja erittäin hienolta näytti tuo heitto. Tänne 2 kertaa sitten ollaan saavutettu peli siihen pisteeseen, että joukkueet poistuvat tuonne omille asemilleen ja tuomari Ain't gonna move my
Kiitoksia Kimpinen. Jouduimme peruuttamaan 9. päivän keikan, koska U2 vei meiltä sen ilon ja kunnian. Tavataan joskus jälleen. Linja pitää! Hyvä linja! Kuutisen jaardia. Ja Simo Penttilä niistä nuo viimeiset vaadittavat pienetkin pätkät tuolta kentästä, koska ja siellä pallo luiskahti pelirakentaja Jussi Kankaalta Tantereeseen ja nyt sitten katsotaan kummalle joukkueelle. Kyllä Jussi sitä piteli sitä palloa, eli ritarihyökkäys jatkaa, mutta on noin 50 jaardia rangaista. Näköinen tilanne, nimittäin mieheltä otettiin paita kaulusesta kiinni ja yritti kammeta sinne kanveesiin. Kiinni pitäminen. Hyökkäävä joukkue. 10 rangaistus edelleen ensimmäinen yritys. Jatkat hei. Ei mene! Veikko vihaa! Tällä kyykytä! Näytä siellä! Syöt! Hut! Hei! Ja siinä oli heitto ilman osoitetta, mutta kyllä ymmärtää syynkin siihen, sillä nimittäin siellä numero 8. Ja siellä Hans Nyström etenee vahvasti ja Tero Kaapro teki erittäin hienosti tietä. Jos huomasitte seurata tätä hyökkäyksen toimintaa, siellä huomasitte tukimiehet molemmat olivat erittäin hyvin. Jussi Kangas pystyy väistämään 2 miestä, jotka yrittävät. Ja Mika Heino, sinä olet sitä perusritarikamaa, mitä tarvitaan. Todella loistava peliluku mieheltä ja hän loikkii kentällä about 50 jaardia. Tällaisia yksilösuorituksia tarvitaan. Mainittakoon hyökkäystä. Hans Nyström pyörii. Ensimmäisen taklausta hän jo pyrähti irti näyttelyn kesken suorituksen. Jälleen pulpet dive ja se tällä kertaa lisäistyi tuonne tappiin. Sitten vaadittavat 10 jäätiä täyttyneet ja katsotaan mikä on tilanne.
Ja siellä on niin sanottu rähmäpallo eli fumble. Katsotaan kuka siellä sitten on. Hyvä pelaaja. Antaa samaan tahtiin vai Mennään vaan! Ja tuulen nopea Simo Penttilä painaa suoraan linjasta läpi tuolla keskeltä. Ja hän saa äkki pysäytyksen siellä linjamiehet ja tukimiehet. Ja kyllä siinä niin, että siellä on heinäseipä ja vain Hans Nyström puolki. Ja kyllä on verimiehet päällä ja tämä on. Hanssia, kun sai pallon kainaloonsa, hän muutaman hetken luki sitä peliä ennen kuin syöksyy tuonne aukkoon, joka hänelle vapautettiin. Ja näin Hans Nyström jälleen tekee hienoa työtä siellä. Hän saa painaa joukkueen työmyydä. Apuna hän edustaa paikalla väleillä. Ja nyt on 4 yritystä aikaa takoa sitä palloa tuonne tahtiin maalialueelle. Ja ei kauan tarvinnut odottaa, kun maali